Pieksämäkeläiset, nyt on viimeinen mahdollisuus vaikuttaa ja turvata Polenin tapahtumapuiston tulevaisuus. Pieksämäen kaupungin kysely Polenin puiston uudesta kehittämissuunnitelmasta sulkeutuu tämän viikon perjantaina 19.4. Mä tein viime kesänä videon Pieksämäen rantapuiston historiasta ja niiden merkityksestä Pieksämäelle. Juuri näihin rantapuistoihin on kaupungin asemakaavan suunnittelija Otto Ivar Mörman, Pieksämäen luoja, ollut aikoinaan myös erittäin tyytyväinen, eikä tässä ole kyllä Pieksämäen suunnittelija nyt vastaan väittämisen paikka. Pohdin itse videolla myös, miksi edellinen tämän puiston kaava ei toiminut ja miksi on tärkeää, että tämä puisto säilytetään tapahtumapaikkana jatkossakin. Puisto on kesäisin siis monien tapahtumien myötä aktiivisessa käytössä tapahtumapaikkana aina alkukesästä myöhään elokuuhun asti, ja toista tällaista paikkaa ei Pieksämältä löydy. Eikä ihan äkkiä kyllä muualta Suomestakaan. Miksi yrittää korjata jotain, jos se ei ole rikki? Linkki kyselyyn löytyy vielä perjantaihin asti Pieksämäen kaupungin sivuilta tai mun Instagram-tilin kohokohdista. Muistakaa vastata.